Tietysti mielenkiintoista olisi katsoa, että kuinka moni täältä oikeasti löytyy ja kuinka moni hävisi jonnekin matkalla. Mutta joo, eli oliko tässä oli tarkoitus jakautua kahteen ryhmään, eli toinen lähtee tänne oikealle tutustumaan tulliasemaan, eli se on täällä, minne mä kävelen, täällä päin. Ja sitten osa voi lähteä tutustumaan siihen rakennustyömaahan. Eli ne, jotka on mun kanssa lähes rakennustyömaalle, näettekö mut tämän kyltteni kanssa tämmöisen ilmoitustaulun vieressä? Siinä ilmoitustaulun oikeanpuoleisessa osassa on tällainen painike Interactive Trades Talk. Sillä voidaan hyvää. Joo, eli kyseessä on tämmöinen niin kuin liikkumishelpot, eli se on tuommoinen tavallaan laitettu ne kiinnostavat kohteet tällä saarella tuohon, niin siitä voi klikata, niin se sitten teleporttaa teidät suoraan siihen kyseiseen taloon. Me jotka lähdetään tulliasemalle, niin me voidaan ihan kävellä, koska se on tuossa ihan vieressä. Ok, eiköhän sitten vaan mennään. Eli täällä on tämä tulliasema. Eli tosiaan, niin kuin Irmeli tuossa sanoi, niin tämä on siis ihan, tai itse asiassa tämä tila taitaa olla demo siitä, että mitä he oikeasti tekevät. He ei oikeasti juuri tätä tilaa käytä siinä harjoittelussa, mutta he käyttävät siis Second Lifein rakennettua tämmöistä tulliasemaa. Ajatuksena ilmeisesti se, että he ovat havainneet, että tämä niin kuin tulliasema käytäntöjen harjoittelu, eli se, että tervetuloa ja saadaanko tarkistaa takaluukut ja niin päin pois, niin toimii paremmin, kun on toimintaan tälleen avatarin, eikä silleen, että tullivirkailijat vaan rooli leikkii keskenään samassa huoneessa. Eli tässä tuolla teidän takavasemmalla on muutama juliste, joista oikeanpuoleisimmassa itse asiassa on linkki YouTube-videoon, jossa näkyy sitten, että kuinka se käytännössä toimii. Eli te voitte vaikka sen sieltä käydä klikkaamassa, jos haluatte. Mä voit siis kävellä sinne sen julisteen luokken, niin näette sen. Eli tämä juliste tässä, josta siitä klikkaatte, niin sieltä tulee ihan webbilinkki, josta sen hyväksytte, se aukeaa teille ihan omaan selaimeen. Ja sieltä te olette sen YouTube-videon katsoa joko nyt tai myöhemmin. Ja sitten tietysti voitte käydä kokeilemassa, tutkimassa tuota autoa ja sitä toimistoa. Sinne toimistolla näkyy nyt semmoinen niin kuin simulaatio sitä tietokoneesta, että okei, että siellä on rekisterinumero skannattu sisään ja mikä niin kuin on rikosrekisteri tai onko siellä sellaista. Ja sitten autonkin voi avata takaluukut ja muut ja katsella, että mitä sieltä löytyy. Mutta tämä on se tällainen oppimisympäristö rakennettu tänne. Jeps. Joo, ja toki, jos ja kun on jotain kysyttävää, eli ei tätä tarkoitus ole pitää tätä mitenkään monologina, vaan ihan niin kuin saatte keskustella ja ihmetellä, miltä tämä vaikuttaa. Olisiko tämä jotain semmoista, millaista te voisitte käyttää, ehkä nyt tulliasemaan, mutta siis jotain vastaavaa simulaatioratkaisua omassa opetuksessa, jos joku sen rakentaisi. Minä kävelen tuohon auton luokkeen nyt. Joo.
Niin, vaikutelmia. Käyttäkää ihan tota chattia vaan, tai itse asiassa tässä on sen verran vähän nyt porukkaa, että voitte kyllä ihan puhuakin, jos mikrofonit ja muuta on kunnossa. Oppimisympäristöstä niin kuin kaatui jo siihen, että ei oma kone pysy pystyssä. Jep, se tota, joo, Second Lifehan vaatii melkoisesti tehoja, että tätä ihan vanhalla perus PC:llä kyllä pyöritellä. Pitää olla vähän semmoinen pelikäyttöön sopivampi laite, jotta tämä jouhevasti toimii. Jos siis tuntuu tosi silleen tökkivältä, että on tosi kankeeta kääntää kameraa silleen, niin te voitte sieltä Edit-valikon preferences, sieltä voi niitä grafiikkavalintoja säätää, että kun te säädätte sieltä sitten niin kuin grafiikat yksinkertaisimmiksi, niin alkaa sitten vähän jouheammin toimia. Toivottavasti. Kuka sinun on? No, me löydettiin takakontti täynnä rahaa. Jos tässä on, ja luultavasti jos siellä käy siellä kopissa katsomassa sitä tietokonetta, niin siellä on se rekisterikilpi ja